Tervetuloa Hempan miksinurkkaan. Tänään korjataan vähän iPhonea, kuten näette tässä on hieman rikkinäinen. Näyttö rikki. Ai. Tämä vaatii vähän tuunaamista ja katsotaan, jos samalla saatais vaihdettua tähän tehoakku tai että miten se oikein onnistuisi se akun vaihtaminen. Elikkä ensimmäisenä avataan kantusta. Katsotaan miten se... Tässä meillä on akku. Tosiaan tässä vaiheessa sitten siellä kotosalla voitte ottaa sen turboakun ja vaihtaa sen tänne näin. Samoihin liittimiin. Siihen vaan sitten. Sitten se näyttö. Tuosta noin. Ja tässä vaiheessa sitten siellä niin, laitatte sen uuden näytön tuohon noin. Ja sitten, no meillä ei nyt tällä hetkellä ole uutta näyttöä, mutta jotakuinkin tuohon noin. Ja sitten siitä. Näin. Siinä on sitten uusi näyttö, mutta vielä yksi semmonen vinkki, mitä voitte koittaa sitten siellä kotosalla, rakkaat kullanmukut, että ottakaa paikallinen saha käyttöön. Tää iPhone on loppujen lopuksi aika iso, että silleen, että se saadaan vähän kompaktimpaan tilaan, niin se kannattaa laittaa kahdella. Tästä se lähtee. Näin. Nyt meillä on se kahdessa hyvin kompaktissa palassa. Ja sitten käydään katsoa miten se kiinni menee. Elikkä ei tarvi mitään muuta kuin vähän jotain kuparin johtoa tähän väliin ja sitten juottaa ne yhteen. Tai jokaisella meillä on varmasti jotain juottovälineitä aina matkassa mukana, niin aina kun tarvii saada silleen puhelin taskuun. Nyt se on kuitenkin tuplasti lyhyempi. Niin taas käytetään sitä teippiä vähän apuna. Noin. Siinä. Näin se nätisti sujahtaa sitten taskuun kuin taskuun.